Ollaan täällä Husoissa. Tää on tällainen pieni saarikaupunki ja sen takia onkin jo tuo valtameri heti tuolla. En tiedä näkeekö sitä tästä. Ei varmaan oikein, mutta täällä ei oikein mitään leiriytymispaikkoja ole. Ajattelin, että nappaan tästä jonkun kalan ja sitten me vähän tonne takaspäin ja laita sinne leiriytymiset. No niin, siellä on ensimmäinen kala taas kiinni. Tää on kyllä joku ihan pieni, mutta katsotaan mikä sieltä tulee. On kyllä hyvin pieni. Joo. Sehän se. No niin, no se irtoski itse. Sellainen vähän reilumman kokoinen saisi tulla, niin saisi sopat. Tai sitten joku makrilli vaikka. Se olisi aika passeli tähän väliin. Noniin. Pieni turska. Joo. Annetaan vajota ihan pohjaa asti nyt melkein. Katsotaan, jos sieltä tulisi jotain isompaa vaikka. Noniin. Ei tää kyllä. No. Okei, on tää ehkä vähän isompi. Ei tääkään mikään. En tiedä, katsotaan se. Tää on. Ei tää mikään mahdottoman iso, kun ei jarru huuda missään vaiheessa, mutta on tää nyt huomattavasti painavampi kuin nuo. Tää onko jotain tukkia kelais ylös täältä. Välillä on tai pari sätkyä. Voisi olla, että siinä on joku heinäkasakin mukana. Toki toiveikkaan, että se olisi joku isompi. No. No se on siellä. Nyt se on heinissä kiinni. No niin, on tää. Se on ihan näppärän kokoinen turska. No niin. Ai. On aikamoinen jo. Mikähän Joo. Helvetti, kun ei tiedä yhtään, että mikähän se turska alamitta nyt oli.
Kännykkä on aina autossa, kun sitä tarvitsee. No ei se mitään, jos siellä olisi vähän lisää näitä isompia vaikka. Se oli jo ihan passeli koko. Katsotaan, jos sieltä tulisi joku vähän jytkympi vielä. Pitäisi varmaan se kännykkä käy hakemassa tai ainakin käy katsomassa noin alamitat. Kyllä mä nyt vilkasi tänä aamulla, mutta en enää muista niitä. Oiskohan ne ollut jotain 5-60 senttiä ehkä. Sen en muista, makrelille ei ollut kyllä mitään. Sellainen jos tulee, niin se lähtee kyllä matkaan. Ihan pikkuinen seiti. Oi perkele, siellä oli hyvä tärppi äsken. Mikähän se oli? Hiton tiukat antoi siinä. Noniin. No. Ikävästi vetävät aina noihin heiniin kiinni tossa. Ja pieni turska. Kokeilas uutta paikkaa, sieltä ei nyt oikein tullut, niin me tuli nyt vähän toiselle puolelle. Siellä olisi ihan niinku valtameri, että nyt ollaankin ihan hyvillä paikoilla varmaan, katsotaan. No. Sieltä ensimmäinen pisu, joku pieni, mikä se on. Vähemmän yllättäen. Seiti. Oho. Medusa näköjään. Aika iso kokoinenkin. No niin, nyt on joku paremman kokoinen kiinni. Mikäs hän on? Oho. On hyvän kokoinen. Sitten kysymys kuuluu, onko tää mitallinen vai ei? Äläs pääse karkuun nyt. Ai että. Nyt on aika hyvän kokoinen kyllä. Just kun ajattelin, että saattaa jäädä sopat saamatta, mutta pitääkin mennä ihan tuolla ylös mittailemaan, niin eikä ole vahinkoa. 56 senttinen.
Hyvä. Nyt voikin siirtyä sinne leiriytymään vihdoinkin. Kellokin on jo... Se on sellainen 11 Norjan aikaa, 12 Suomen aikaa. Mutta valossa on kyllä edelleen. Sitten ei tässä liukastuta nyt lopuksi. Hyvä. Oikein hyvä, oikein hyvä. Kolaa tölkki johonkin. Pihdit siitä. Yes. Ei kyllä mikään ihme, että ei nuo pysynyt kiinni, kun nyt katsoo tätä uistinta, niin tässä on yksi koukku poikki ja 2 on vääntynyt ihan tolleen vituralleen. Niin ei mitään, ainakin on vahvaa siimaa, kun pystyy vetämään. Joo, tässähän tän perkaa mukavasti. No niin, nyt olisi soppa valmis, niin ei muuta kuin syömään ja sitten nukkumaan.